Suomalaisen oikeusvaltion perusperiaatteisiin kuuluu, että kaikilla on oikeus toiseen mahdollisuuteen. Tämän vuoksi esimerkiksi elinkautinen tuomio harvoin tarkoittaa Suomessa koko loppuelämää, vaan tuomio voi päättyä jo 12 vuoden istumisen jälkeen. Samasta syystä myös kuolemantuomio on poistunut suomalaisesta lainsäädännöstä. Kauan tilanne oli kuitenkin toisin, ja esimerkiksi täällä Turun keskustan liepeillä moni rikokseen syyllistynyt on päässyt hengestään. Turun Kerttulinmäen lempinimi Hirsipuunmäki kertoo melko hyvin paikan historiasta. Nykyisin Turun ensimmäiseen kaupunginosan kuuluva Kukkula toimi Turun kaupungin virallisena teloituspaikkana keskiajalta 1700-luvun loppuun. Ennen tätä teloitukset suoritettiin vanhalla suurtorilla, mutta kirkon vastustuksen vuoksi ne siirrettiin tälle mäelle juuri kaupungin rajojen ulkopuolelle. Varsinkin keskiajalla vankeusrangaistukset eivät olleet vielä kovin yleisiä tavallisille alamaisille, joten kuolemanrangaistus oli suhteellisen yleinen tapa sovittaa tehty synti. Teloitettujen ruumiit jätettiin roikkumaan hirteen varoituksena muille, ja hirsipuut näkyvät pitkälle ohikulkevalle Hämeen härkätielle. Koska Turku oli tuon aikaan Suomen selvästi suurin kaupunki, ja täällä tehtiin huomattavasti eniten teloituksia, ei ole varmaan kaukaa sanoa, että tämä on Suomen historian rauhanajan yksi versimmistä paikoista. Haluan kuitenkin näyttää tästä lähitienoilta myös erään toisen teloituspaikan, jolla on oma mielenkiintoinen tarinansa kerrottavana. Vanhan kuninkaallisen postitien varrella sijaitseva Kyynelten kallio Taivassalossa on myös nähnyt monta surullista tarinaa. Tunnetuin näistä on perimätietona kulkenut tarina kahden serkuksen rakkaudesta ja heidän saamansa tuomio sukurutsauksesta. Tämän tarinan todellisuutta ei ole kuitenkaan pystytty pitävästi todistamaan. Varmasti voidaan kuitenkin sanoa, että tällä kalliolla ovat surmansa saaneet Suomen ensimmäiset tunnetut homoseksuaalisuudesta eli sodomiittisesta synnistä kuolemaan tuomitut. Turun hovioikeus määräsi 14.10.1665 taivassalolaiset rengit Heikki Pekanpojan ja Heikki Mikonpojan mestattavaksi Kyynelten kalliolla. Täällä heidät teloitettiin kirveellä, heidän ruumiinsa poltettiin ja tuhka siruteltiin tuuleen. Oikeudentaju ja tasa-arvo ovat näiltä ajoilta onneksi tulleet hyvin pitkälle, eikä kenenkään ei tarvitse Suomessa pelätä sitä, että hänet jouduttaisiin tekojensa tai sanojensa perusteella nostavan hirsipuuhun. Minusta on kuitenkin välillä hyvä miettiä sitäkin, että onko oikeasti olemassa mitään sellaista tekoa, että siitä ei olisi mitään muuta anteeksiantoa kuin kuolemantuomio. Minä lupaan, että ensi kerralla yritän tehdä hiukan kevyemmän jakson.